Joo, se on korjattu. Border Collie Herra Haisuli ja Toni Lahden sivu valmistautuu 176 Jorma ja Jonna, 179 Pulma ja Noora. Ja pikkumaksikoirakoille tiedoksi, että tässä on 4 medikoirakkoa jäljellä, radalla oleva koirakko ja, 3, eli radalla oleva koirakko ja 2 koirakkoa, jonka jälkeen kentällä 1 pikkumaksien rataan tutustuminen G-agility-radalla. Eli muutaman minuutin kuluttua pikkumaksien rataan tutustuminen kentällä 1. Seela ja Silja ja numerolla 219 Ima ja Maria. Maksien D-agility-radalla seuraavana numerolla 214 kisaava Border Collie Herra Haisuli ja kartturina Toni Lahden sivu. Valmistautuu numero 215 Fire ja Anita ja numero 216 Mida ja Jutta. Ykköskentällä reilu puoli minuuttia vielä ensimmäisen medin starttaamiseen. Siellä pelin avaa numero 144 Shetlandin lammaskoira Seela ja Anniina Pohjoismäki. Ja valmistautuu rataan numero 146 Diiva ja Jutta ja numero 148 Tsuuka ja Anna-Riina.